Joo, sunnuntai päivää vaan. Se olisi niin kuin viimeinen kerta tätä hommaa tälle kaudelle. Nyt eletään jo syyskuun viimeisiä päiviä. Mutta viimeinen grillaus vielä. No niin, nyt alkaa olla sitä kuuluisaa pöhinää pöntössä. Piti ihan kunnolla poltella tuo ritillä, kun ei ole varmaan yli kuukautta en tullut grillattua. Nyt paistellaan tämmösiä Lidlin tuotteita. Lidlistä. Tämä on muuten... Hetkinen. Snellmanni valmistama, eli se ei voi olla huonoa silloin. Kokemuksen perusteella. No tuo ei ole Lidlistä, tuo ihan S-Marketista tuttu tuote. Hyväksi havaittu. Ja kanavalla testattu. Sitten tämmöstä kanan filettä ja urhoa. Joo. Miltä siellä näyttää? Ne on jo kertaalleen käännetty kylläkin. Pitää tälleen päivässä aikaan kuvata, ettei tarvi tai grillata ja kuvata, ettei tarvi sitten otsalampun valossa pimmeessä tehdä tätä hommaa. Niin kuin normaalisti mä kesäaikaan kun grillaan, niin se on yleensä joskus 8-9 aikaa illalla. Mutta tähän aikaan vuodesta, kun ei ole sitä luonnonvaloa enää siihen aikaan tarjolla. Niin kuin hyvin tiedätte. Nyt vois laittaa noita kananfileitä jo tuohon. Jaha, ja mä pojon ne taas. Ei videota ilman mopojonnea. On se kumma juttu. No tämmösiä epämääräisen muotoisia on kyllä nämä. Rimpuloita. Ei oo oikein käytännöllisen muotoisia tähän hommaan. Paistinpannulle ehkä parempia olisi. No joo. Ja nyt on semmosia. Ei voi mitään. Kansi kiinni. Joo, sillä kananfilleet pöhisee kovaa kyytiä. Pitäisikö niitä vähän käännellä? Höyryä tulee. Kauhea suhina ja pöhinä kävi kanne alla. Vähän reunoista palannut, mutta muuten on raakoja vielä. Joku sanoi, että nämä on vähän tämmösiä epämääräisen muotoisia. Ei ole mitenkään ihanteellisia grillata tämmösiä rimpuloita. Ja kyllä minä varmaan ainakin yhden kerran grillaan vielä tälle kesälle tai syksylle. Sen verran jää hiiliä vielä tuohon pussiin, mutta siitä nyt ei tule videota, jos mä joku muutaman kyrsän kärrytän tuolla illan hämärässä, niin ei viitti semmoista kuvata enää. Mutta ei mitään tämmösiä pihvejä tai tämmösiä enää tule grillattua tälle kesälle, kesäkaudelle. Että vaikka tämä nyt onkin mukamas viimeinen grillaus, niin se on viimeinen grillaus näin YouTuben tiimoilta. Tänne nyt viitti heittää menemään niitä hiiliä, kun niitä on vielä melkein puoli pussia jäljellä. Varmaan jotain makkaraa tulee vielä paistettua niillä, mutta ei mitään isompaa. Tämä on tämmönen viimeinen YouTube-grillaus tälle grillikaudelle. Joo, kansi kiinni. Vaikka onkin sunnuntai, niin eikä se ole niin vaarallista, jos sunnuntainakin vähän ottaa. Lidlin pihvejä on tuossa ja myöskin Lidlin juomaa on tarjolla. Perlenbackeria 12 päkin ostin. Mitähän se oli jotain 14 euroa jotakin senttiä makso. Saksalaista litkua. Näitäkin Perlenbackereita on Lidlissä vähän eri vahvusina ja eri nimillä ja pikkusen eri etiketeillä ja eri pakkauksissa, että otan näistä nyt selvä, että mikä on mikäkin. Vähän semmoista kuluttajan silmään kusemista, voisinko sanoa. Ei oikein tiedä, että mikä on mikäkin. En ole edes laskenut näitä erilliseksi testioluiksi, vaikka näitä on erilaisia tulumaisettua. Mutta
mutta virallisesti en ole laskenut. Kun ei näistä oikein ota selvää, että mikä on mikäkin. Vähän huono juttu. Mutta perus hyvää halpispisseä. Ei sen kummempaa. Joo. Oho. Vähän liian musta jo nyt tuo. Tämä ei ollut. Vittu kun se kypsyy niin epätasaisesti. Se on tämä hiilikrillin huono puoli. Toisessa kohdassa on kuumempaa ja toisessa viileämpää. Ja... oi vittu. No, ei voi mitään. Tämä on tämmöstä aina. Ainakin meikäläisenä. Joo, kohta otetaan ne pois ja laitetaan kyrsiä tilalle. Ei täällä nyt mahdottoman kylmä oo, eikä saada vettäkään. Joku 9 astetta lämmintä. Ihan hyvin tarkennee. Että siinä. Eilen satoi vettä koko päivän, ainakin melkein. Tää on semmoista tihkusadetta oli, että ei ois oikein viittynyt grillata hirveesti. Tai muutenkaan istuskella täällä taivasalla. Röyhtäyttää. Mutta joo, palataan kohta. Voin taas ottaa kuvaamista ja kerrottavaa teille. Joo, nepä olisi paistettu. Piti vähän piilottaa teiltä nämä mustemmat puolet. Kyllä ne vähän kärvähti, joo. Tämä on aina tämmöistä säheltämistä. Mutta kaipaan on ihan syömäkelepoisia, ainakin enimmäkseen. No niin, ja nyt sitten makkarata paistumaan tänne. Makkarata. Mitähän muretta sekin on alun perin. Eli tätä Lidlin punaista urhoa. Tämä on muuten Atrian valmistamaa ihan tiedoksi vaan. Ei ole saksalaista. Sitten tätä erinomaisen hyvää Snellmanin Edvard Settar jalapenoa. On tullut monta kertaa ostettua kesän aikana. Varmaan se 4 tai 5 kertaa ainakin. Enpä ole laskenut. Makkaran grillaaminen on tosi helppoa, mutta tuo pihvien kanssa on vähän semmoista haasteellista aina. Tuppaa olemaan jostain syystä. Näin se on. Kalja on raikasta ja ravitsevaa, muistakaa se. Ei ole mies eikä mikään, jos ei kalja maista. Paistuu kyllä tosi nopeasti. Joo, meinas kärvähtää, perkele. On vitun kuuma tämä rilli. Nämä ei oo minkään. No, se on onneksi vaan sitä kuorta, minkä voi ottaa pois. Sitä ei ole pakko syödä. Annapa tänne reunemmaksi nämä urhot. Loiskahti. Miksi se loiskahti tuolle? Paperilla poistuu kalja tuosta. Yksi pieni tilkka.
kylmää. Jääkaapin alaosassa ollutta erittäin kylmää kaljaa. Joo, ei tässä mitään asiaa tai järkeä ole tässä videossa taaskaan vaihteeksi. Ja ylikuohuu, perkele. Hyvin menneen, mutta menkää. Tämä on tämmöstä Jonni jota vaan jorinaa tämä video enimmäkseen. Ei tässä ole mitään katsomista. Menkää katsomaan jotain järkevämpää. Näin sunnuntai-illan kunniaksi. Vittu. Ja muuten se salmiakki likööri, mikä testasin eilen illalla, niin tosiaankin semmonen aika sekamelska se maku. Se on niinku salmiakkilikörin ja tervalikörin ja minttulikörin sekoitusta. Siinä on liian monta erilaista makua sekaisin. Semmonen sekamelska, sotkunen maku minun mielestä. Ihan tavallinen salmiakkilikööri on parempaa, vaikka minä en ole tuommoisten juomien fani muutenkaan, mutta tuossa on jotenkin liian monta eri makua sekaisin. Semmoista sotkusen makusta. Mutta kylläkään se menee paremman puutteessa. Ihan näin by the way, ohi mennen sanoen. Joo, tuosta vielä loput makkarat pois. Eiköhän tämä homma ole paketissa. Sitä myöten selvä. Oho, se vähän meni mustaksi. No, ei haittaa, se on vain kuorta. Sama homma tuon kanssa ja tuon kanssa. Se on vain kuorta. Ei haittaa. Tuo aika täydellinen. Perfect. Ei ole palannut mistään, mutta täysin ruskistunut joka puolelta. Se on niinku semmonen 5/5 makkara tuo. Vai mitä ootte mieltä? Tämmönen. Kyllä. Ja antaa pallaan loput paskat pois siinä. Kaikessa rauhassa. Ja sitten vielä loput näistä kaljoista pitää juoda tässä videon aikana. Näin. Kiitos ja aamen. No niin, ja siinäpä sä nyt oisi apetta lautasella, että ei muuta kuin syömään. Ja se on näihin kuviin ja tunnelmiin.